No niin, ruvetaas kattelee. Eli voittajalle on... mulla ei legit tuu. En mä tiedä, ehkä mä oon päästäni vielä, tai kyllä mä oon. Mä yritän nyt nopeita tahtia, no niin. Nopeita tahtia päästä teidän tuskistanne. Kaikki on rumia skinejä, mä katsotaan tätä rivien, tai kaikki on kyllä semirumia. Mutta mä yritän ruveta nyt pikkuhiljaa napsut. Aha, Janne haluu high five, no niin. Eli ensimmäisenä pistää silmään, tai itse asiassa tekäs, niin menkäs vähän ympäri. Mä näen teen backflingit. Ensimmäisenä tästä lähtee ikävä kyllä herra kana lähtee. Mä just päästin tän kaverin finaaliin. Mä en vaan innostunut tästä silloinkaan. Siis skini on ruma, mutta toi hakkuja jotenkin, mä en vaan, toi on tosi ruma, mutta en mä tiedä. Mä en vaan jotenkin pentele. Sitten seuraavana lähtee monsteri, pelkästään sen takia, että viimeksi finaalissa oli kolme samalla skinillä, eri backblingillä hakuilla kyllä, mutta sen takia Jurva, tällä kertaa lähdet. Sitten lähtee seuraavana Kampela, mä yritän pitää tahdin nopeena, en vaan innostu, mä en näe Kampela skinia tarpeeksi rumana verrattuna näihin muihin. Ja sitten lähtee seuraavana tää skini, backblingi. Hakut mestarilliset, mutta tää skini on liian hieno. Tää on joku tämmönen kultainen ja siinä on kontrasti ja nää muut näyttää koiran paskalta. Joo. Dodi, tiivistäkääs vähän. Nyt alkaa olemaan niinku kunnon finaaliainesta. Elikäs. Mitkä erottuu eniten joukosta? Näytä siellä ne sun backblingejä. Eiku hakut. Joo, on noin mestarilliset, no hakutkin kyllä. No on kyllä. Seuraavaksi lähtee tää heppi. Ei vitsi, mä en oo varma. Tulkaas te kaksi tähän. Mä en osaa sanoa kumpi teistä rumempi. Siis jos mä joskus järjestän hauskat skinit kilpailun, niin tää on siellä legit kärjessä. Toi roskaskori backblingi sopii tohon sulta jotenkin tosi hauskasti ja noi... En mä tiedä, toi on mun mielestä enemmän hauska kuin ruma. Se on ruma, mutta se on vielä enemmän hauska sun skini. Ja tää toinen on vaan niinku... Onhan tää ihan hirveä. Mä sanoisin, että tää on vähemmän rumempi tää ihmissuus. Sä oot tänään kuudes. Ja sitten lähtee viidenneksi. Itse asiassa venatkaas. Tuus. No joo, sä lähet viidentenä, pentele. On tää ruma, mutta totakin dinosaurusta on tullut katseltua jonkun verran täällä skinikilpailuissa. Seuraavaksi lähtee henkilö, jonka skini on mun mielestä tän kisan ehkä rumin. Tai rumimpia, ainakin top 2. Mutta backbling ja hakku ei ole käytetty yhtä paljon mielikuvitusta niissä kuin muissa skineissä. Ja se on tää. Tätä hakkua ja backblingia näkee tosi paljon. Mutta skinivalinta täyskymppi. Ihan täyskymppi, Roope. Sen ansiosta pääsit top 4 tänään. Katotaas. Eli täällä on Minttu Janne ja sitten tää on toi hemmetin hikipate. Toi mustamies. Mustakaveri, anteeksi. Mietitääs. Hei! Hemmetin maski, ei lähentelee mua. Janne on varmasti top 2. Janne voi tulla turvaan Mikiksen selän taakse. Mä en oo ikinä tota skinia kenelläkään tota versiota tosta. En ikinä elämässäni. Mutta näistä kahdesta... Mä sanoisin, että hei, nyt rauhoittukaa ihan oikeesti, mä en kuule mitään, pentele. Rauhoittukaa, chillatkaa, maskikin lähtee nyt pelvettiin siitä. Et jumalauta, rauhoittukaa. Pyhä Jeesus, olkaa hetki paikallanne. Toi emmo tehdä tähän saakelin kovalla mulla. Noniin. Eli näistä kahdesta. Maski, do you mind, maski? Voitteko please tulla nyt muut tänne? Siis mä sanoin, että tästä tulee sirkus, jos te ette kuole. Tulkaa tänne muut. Tänne näin. Nyt teette täällä mitä haluatte. Olkaa täällä, please. Sinne niin. Maskikin menee sinne, mä pyydän sydämeni pohjasta. Eli kumpi pääsee top 2, Minttu vai Karvamies? Mä revin ihan kohta. Mä en voi käyttää kuulokkeita. Joo.
kummi on rumempi. Mä sanoisin, että Mintun skini on jopa rumempi. Mintun skini on jopa rumempi. Apinalla on rupemmat backflingit. Joten tää kilpailu päättyy... Vannan näitä, että hakkoja löydä. Hei, voitteko oikeesti nyt tunkea ne helvetin tötteröt perseeseen? Mä en kuule mitään. Helvetin dinosaurus, onko se voissatti päällä? Turpa kiinni. Siis mä sanon, että tästä tulee sirkus, jos mä en saa tappaa näitä. Pahoittelut, Mintti. Mä tiedän, että sulla on kiire töihin. Eli Anne on varmasti finaalissa. Näistä kahdesta, kumpi mun mielestä on rumempi, niin kyllä mä sanoisin, että Minttu on rumempi. Tällä on ainoat nämä hakut. Nämä hakut oli koko kisan rumimmat. Siis nämä hakut oli koko kisan rumimmat. Niistä täydet pisteet. Sä melkein pääsit top 2 noiden hakkujen takia. Mutta nyt tulee Janne vastaan Minttu finaali. Voidaanko me mennäänkin toiseen mappiin saakeli? Mulla oikeesti niinku räjähtää pää. Noniin, eli chatti, te saatte päättää nyt voittajan. Te saatte päättää voittajan. Mä tein teille ihan just draftpoolin tonne. Eli menkää se jonnekin, missä tähän johonkin pentele. Mennään tänne. Täällä on kauniit maisemat. Siihen, jos voitte lasettautua mikkiksen eteen saakeli, niin siihen vaan vierekkäin. Pentele. Mä en oo ikinä nähnyt tätä Jannen skinia kenelläkään. Siis on mä nähnyt sen vihreän version, mutta en tätä. Pentele. Noniin, lasettaudupa siihen, Janne. Jos haluatte vielä esitellä skinejänne, niin voitte sen nyt tehdä tässä vaiheessa. Nyt täytyy kyllä myöntää, että nyt on varmaan... Siis verrattuna viime finaaliin, niin nää on kyllä vielä rumempia. Onhan nää aivan hirveitä. Ihme tota Mintun kanssa skinejä ei ole tän... Miettii nää tota kukkaniityl tanssahtelemas keskenään vastaan lempösen. Niin miettikää niitten jälkikasvua, miltä sieltä näyttää. Täyttäis hoikkikselta se jälkikasvu. Noniin! Nyt mä tein sen strafpoolin teille, chatti. No niin, strafpooli. Joo, hyvä. Eli kumpi voittaa rumuuskilpailun? Meinaisin sanoa rumuuskilpailun 2020, wow, mutta... Hieno. Kumpi voittaa Töttörö finaalin? Älä jätä Minttu. Janne. Oi, sori. Vai Minttu? Noin. Ja sitten mä vilautan, että hei, tulkaa siihen mun eteen, niin chatti näkee tämän skinit, niin rupeaa äänestää. Eli vasemman puolelle on Janne. Janne on tämä oranssi rumilus. Ja Minttu on sitten tää vihreä kampelan paska. Noniin. Eli menkää äänestämään, mä annan teille linkin tonne. Siinä on teille linkki. Menkää äänestämään. Te saatte nyt päättää tänään, kuka on rumempi. Siis saaks kakkonen lohdutuspalkinto? No joo, voin mä jotain. Mutta Janne sanoi, että vaikka se voittaisi, niin se ei tuota pääpalkintoa vastaan, että en tiedä. Mä en halua sitä, en mäkään tee sillä mitään, mä haluan vaan yhden jutun tuolta sopista. Okei, no... Mä haluan tän tanssi. Joo, no katsotaan tärkeä, eiköhän me löydetä molemmille jotain mieleistä. Eli menkää äänestäkään Strafpooliin, teidän mielipiteenne, te saatte nyt päättää voittajan tänään. Ja kyllä, häviäkin saa lohdutuspalkinnon. Niin kuin mä en voi nyt rahasta valittaa, niin se laittaa mulle pelkästään tänään varmaan 200 eurolla settejä, niin nyt pentele. Mä katon puolen minuutin päästä, katsotaan tota. Okei, Suvi äänestää Jannea. No niin, mennään katsomaan Strafpoolia. Ai ai, nyt on kyllä murskavoitto. Nyt on kyllä murskavoitto. Toinen sai 74 ääntä, toinen sai 25 ääntä ja Janne voittaa tänään. 75% kaikista äänistä. Onnittelut Janne ja onnittelut Mintulle kakkospaikasta. Nämä oli oikeasti niinku ihan hirveitä. Ja Janne, niinku Janne sanoi, että se voittaa tämän skinikilpailun ja se oli aivan oikeassa. Toi rumuus on Janne niinku tommonen ehdoton valtti.